Ei ole problema ollenkaan. Ei mitään hätää ole siinä. No, tää on hyvä tietysti. No jos haluat sä nokita, mikä sulla on pintakortti näyttää? Mulla on jokeri tossa. Joo, mikä sulla on? Ai mä näytän sen. Pintakortti sä näyttää, joo. Akka. No sä voit aloittaa siitä, ei sulla on vanhempi jokeri kuin mulla. Okei, mulla on rahaa, mä voin ottaa kello käy ihan, jos se käy, niin se käy. Ja Rolexi? Rolexi 70 tuussa. No, Sullakin on 70 tuussa, mä maksan tuosta, tuossa on 50 tuussa, tuossa on 70 tuussa. Joo, se on ihan hyvä. Sitten katsotaan mikä sitten on. Mulla on ainakin kukkupari. Mulla on 3 akkaa. Ota Julia, kaata nyt sitten kaikille oikein. Sulla on 3 akka. Joo. Mikä sulla oli peli? Anteeksi? Montako Julia, eikö akka sulla on? No mulla on täällä vaikka mitä, täällä on täskäsi. Täskäsi, no okei. Se sun kannattaa nyt nokita lisää. No mä laitan tän Jaguarin. Onko se Jaguari, onko se E-tyyppi? On. Se on mun setä, ei sitä tarvitse katsoa. E-tyyppi Jaguari. Se käy oikein hyvin. Mikä sulla on auto? SL Mersu. SL Mersu. Siinä on huonot istuimet. Siinä on se sähköpenkki, siis No nahkapenkki. sitten ei haittaa, joo, se on ihan okei. No mä maksan ne Mersut ja Jaguarit. Kyllä mä tuun mukaan, mulla kannattaa tulla tässä vaiheessa. Se on sitten okei. Oi. Mä nokittasin vielä jo kuntossa. Asunto, keskasunto. Asunto käy. Okei. Onko sulla minkälainen? Kartanon Laksoissa semmonen 404 €. Aha. No se on ihan hyvä. Sä voisit laittaa shoppariin. Mulla on shoppari färdiga här på bocken. Sockeri. Shoppari, mikä se on suomeksi? Sopimuskontrakten. Nimisi, onko sulla joku? Joo, maksatko ton nokituksen? Mulla on tuolla Ison Robertin kadulla. No, paljon siinä on 4? Siinä on 280. No se kelpaa, joo, se on ihan joo. Käykö se Pani nimi siihen, se käy kyllä oikein. Mutta sitten kannattaa muistaa semmonen, kato nyt tämmönen juttu. Tämmönen homma tässä. Että no se kyllä voi jäädä tohon ihan hyvin. Eli mä voitin niinkö? Et sä mun mielestä kyllä vielä voittanut. Mulla on 5 kuningas. 5 kuningas. On se pelimies. Joo, mutta ruotsalainen voittaa aina. Se on semmoista peliä. Ja hei, kundit, kuunnelkaa tarkkaan tämä. Yksi asia on semmoinen kuin tekopakka, mutta siitä ei saa kärähtää. Ei saa kärähtää. Ruotsalainen Mä sanoin hyvin. Joo, on se kyllä, se on hauskat. Jos on taksiraha, Pekka, päästään kotiin täällä. Pääsitte taksiin. Mä voin soittaa Mä taksiin. sen Vegasin liput, niin Joo. eikä me siellä. Julia, kan jag få en post eller någonting? Niin, Julia, tuoksä sä jonkun pussin tai jotain? Joo, pussi justen. Bussi, ei bussi, kun Saa pussi. Kristeri viedä nuo rahat kotiin. Joo. Joo. Niin se on tämä mukavaa kyllä.